No meidän mielestä on mennyt tosi hyvin, että... Mun mielestä meillä on mennyt tosi hyvin, että... I think they're doing great. They're being strict. Mun mielestä loistavasti. Siellä on pelisilmää, mutta siellä on tarkkuutta. Ja ollaan tiukkoja, mutta osataan vähän lukea peliä. Mun mielestä se on ollut ihan loistava homma. Ei mitään valittamista. Hyvin on suoriutunut, pakko sanoa. Että itsehän olin piirissämmin semmonen niinku kampanjapäällikkö oikeastaan. Että vähän vanhemmat pelaajat, niin saa aina välillä vähän anteeksi. Mutta jotenkin tuntuu, että silti on aina aika listan kärjessä, kun tulee se maksun aika. Första frågan är, kommer de veta eller få reda på det jag säger? Förmodligen. Så jag säger att de gör ett svinbra jobb. Our fine system right now is the biggest farce I have ever been a part of. Ihan taas farsia ollut tää, että Maxa on kyllä ikävä. Että ei nyt varmaan mitään muuta voi kommenttia sanoa, kun tulee varmaan sakkoa tai kakkoa jotakin tulee, mutta... No siis jos lähdetään ihan siitä äänestyksestä, niin sehän meni juuri niin kuin piti, että Anna valittiin ja sitten mä ja Eritsi päästiin siihen yhtiökumppaneiksi. I have a serious issue with how the election went over. The vote was rigged. I think you have to apply for a Finnish passport to be on the good side on that. There were a lot of very, very solid choices in terms of imports, and none of them were given a fair shake. I lost out in the final vote by one to be part of the committee. Things would have been different around here had it gone that way. But I should not have been in the running, so maybe we could have gotten Alex Grant a couple more votes. No, niillä oli mahdollisuus äänestää ja saada ääniä niinku suomalaisiltakin, mutta ei ne onnistunut siinä, niin se on ihan oma murhe, että on niitä ihan tarpeeksi tosta, että ne olisi saanut jonkun mukaan. Meidän ulkomaalaiset ei poliittisesti aktivoitunut ja ei äänestänyt järkevästi. Saatiin täysi suomalainen sakkokenraalisto ja nyt siitä ollaan jouduttu vähän maksaa hintaa. Mutta silti niin paremmin kuin kuvittelin. Mulla oli kyllä odotukset tosi alhaalla. Tietysti siellä on Joensuun Jessalla edelleen omat säännöt. Toivoisin, että siihen puututtaisiin, mutta en tiedä puututaanko. Sanotaan, että ei kauhean helppo alku on jätkillä ollut, että vähän on kyseenalaisuuksia nyt. I början så då var det galet. Då vågade man, jag satt bara på min plats, jag vågade inte röra mig omklädningsrum, jag var nästan rädd att få böter. Men nu tycker jag att lugna ner sig lite och de har hittat en balans. Så det gäller ju att hålla sig vän med dem också. Så jag tycker de är jättebra. The first time the fines were released, you know, either you left your sandals somewhere or your shaker somewhere, none of the fine masters had any fines. And I just find that a bit odd. Not surprising, considered some of the things that have come to light recently, but... Nyt ollaan kyllä saatu jotain, että kyllä se nyt on muuttunut, mutta tämä on tämmöistä vähän mentaalipeliä myös tämä sakkokenraalihomma. Det är mycket böter som kommer från ingenstans. A lot of fines being handed out when the fine masters aren't late or aren't leaving things around, but when they are, the fines aren't really getting handed out, you know, it's like... Here and there, I think they could be a little harder on themselves. We've had some team events, I think, from inside just the players, where everybody has not showed up, including some of the fine people. And whatever the excuse is, it should be a fine for that. Dictatorship, where it's not always fair, and it seems like some of the guys that are controlling the fines are not really contributing too much themselves, so... Just a lack of trust. Tässä on nyt viime aikoina ollut konflikteja ja sanotaan tyytymättömyyttä kansalta. Ihmeellinen kitina alkoi heti siinä jossain vaiheessa, että me kuitenkin yhteiseen hyvään tässä yritetään taistella rahaa ja ottaa rikollisia kiinni, niin mä en tiedä mitä noi hiiret hyppii pöydälle. Ehkä kissojen pitää olla vähän kovempia siinä ja vaimentaa ne, että kyllä me hyvin on nahka säilynyt, ainakin vielä on niinku luottamus kopissa, näin mä ainakin tunnen. Something needs to happen. To be continued.